Meneekö omenat ja melonit samaan lippalakkiin? Siitä saamme selvää tänään tämänpäiväisessä Huukisoussa. Olen Manolli Suuki ja tämä on Huukisou. Ja tosiaan tervetuloa tästä joulun odotusten merkeissä. Täällä ollaan Espoon isossa omenassa ja Coffee Housessa näin suosituksena. Hyvää kahvia tuossa juotiin ennen haastattelun alkua. Tänne kannattaa siis tulla. Ja tosiaan tämän kertaisen jakso haastateltavana niin maisterismies, vanha samurai Timo Soini. Tervetuloa. Kiitos paljon. Kiitos. No mites tää päivä lähti käyntiin? Mä kävin tuossa Myyrmäessä, että vaimo on siellä töissä, niin mä vein vaimon töihin ja ruokin koiran ja nyt sitten mennään Manoliksen tahtiin ja iltapäivällä sitten pientä kolumnia ja kirjan kirjoittamista. Okei, no se kuulostaa hyvältä, kun itsekin kanssa kirjoittajatyyppi on, tykkää miettiä ja sitten naputtaa ylös. Se on vissiin sellainen vapauttava tapa niin kuin miettiä asioita. Se on mukavaa, että kun se tavallaan niin siinä niin kuin aivo ja käsi yhdentyy sillä lailla, että että jos sen saa paperille, mitä saa kuviteltua, niin se on aika hyvä saavutus. No se on hyvä kuulla. No jos me nyt mennään niin kuin ensimmäiseen asiaan, mikä tässä nyt on, ja ajattelin, että puhutaan ihan ajankohtaisista. Eli me eletään tosiaan 17. päivää joulukuuta, eli tässä on viikon päästä jo päästään joulukinkkoa mättään naamaan. Niin tässä on kuitenkin ollut Suomen niin kuin sisäpolitiikassa aika mielenkiintoiset asiat, ja teikäläinen kokemus on aina varmasti osaa sanoa. Eli Pekka Haaviston, eli nykyisen ulkoministerin toiminta tässä Al-Hol-kysymyksessä, niin millaisia ajatuksia tämä koko prosessi on teikäläisessä herättänyt vanhan ulkoministerin? No tietysti tämä koko iso kuva on hankala siinä mielessä, jos me ajatellaan ne naiset ja lapset siellä leirillä. Niin se perusasia on tietysti se, että ne naiset on vienyt lapsensa olosuhteisiin, jotka ei ole millään tavalla lapsille hyvät ja hyväksyttävät. Sitten on se lasten elämä, mutta tästä tavallaan ei tässä Pekka Haaviston prosessissa ole kysymys, vaan siitä, että miten hän on kohdellut konsulipäällikkö Pasi Tuomista, eli tämä niin kuin henkilöstöhallinnollinen tilanne, ja tämä on se homma, mikä se sitten kiteytyi. Ja tietysti kun siellä 4 vuotta oli päällikkönä ja mä tunnen nämä kaikki henkilöt, mä oon tavannut ne, niin onhan se hämmentävää lukea hieman kauniisti sanottuna ristiriitaisia tulkintoja jostain kokouksesta, jossa kaikki on ollut paikalla. No. Joo, mä oon kanssa sitä miettinyt koko vuoden, että mikä on sitten lopputulema, ja mä ehkä oikeastaan tarttuisin nyt, ettei niin kuin sille yksityiskohtiin, mutta tänä aamuna oli hyvä juttu Helsingin Sanomissa siitä, että Iltalehdessä taisi olla, niin siinä oli, mä nyt muista kirjoittaa nyt, mutta rupesi kuvailemaan, että sisäpolitiikassa saa aina kuohua, mutta ulkopolitiikka pitää olla aina rivit suorassa ja yhteys tähän pressan kanssa näin, niin nyt sit mä niin kuin mietin sellaista niin kuin tähän näkökulmaan, että hän siis esitti, että tämä haittaa niin kuin presidentin ja ulkoministerin välisiä suhteita, niin koetko sä, että pitää olla tosiaan pressalla ja ulkoministerinä, niin voisiko sanoa ajatustaso samalla silleen niin kuin ulkoisesti? Kyllä siitä hyötyä on, koska jos me ihan otetaan se perustuslain määräys, että tasavallan presidentti johtaa ulkopolitiikkaa yhteistoiminnassa valtioneuvoston kanssa, ja valtioneuvostossa vastuuministeri tässä suhteessa on ulkoministeri, jolla on tietysti hyvä olla hyvät suhteet myös puolustusministeriin, että se tulee tämä ulko- ja turvallisuuspuolustus, niin tavallaan niin kuin se kokonaisturvallisuus muodostuu näistä, niin ei se pahitteeksi ole, että vielä asioiden hoitumisen lisäksi tultaisiin toimeen, mutta sitten kyllä siinä, kun ne on 2 eri instituutiota kuitenkin, presidentti-instituutio ja valtioneuvosto, niin tavallaan se homma pitää molemmissa instituutioissa olla hanskassa. Ja sitten TP-UTVA, joka on tasavallan presidentin ja hallituksen yhteiselin, jossa nämä asiat sitten käsitellään ja tärkeät asiat päätetään, niin sen täytyy sitten sujua. Ja se on se varsinainen päätöksentekofoorumi. Jos vielä tullaan keskenään toimeen, niin se on niin kuin hyvä plussa siihen. Se ei ole välttämätön ehto, mutta usein se on riittävä.
Niin, siis näinkin. Mä oon ymmärtänyt, että totta kai varmasti vääntöä asioista. Että se, on, se on selvä. Että se vaan just, että jotenkin niin kuin mä mietin, niin kuin, sille jos nyt vertailee vaikka lähihistoriaa, niin en kyllä hirveästi muista, että teidän ulkoministeriajalta olisi mitään niin kuin, tällaista niin kuin, ulkopolitiikan liittyvää ristiriitaa olisi ollut, niin sitä mä niin kuin mietin. Ei isossa kuvassa ollut, että aina jotain oli ja persoonaan liittyvää ja sellaista, että tota, onhan tämä tilanne kaiken kaikkiaan, täältä ei niin kuin, katsomosta hirveästi viitti vinoilla, mutta tämän tilanteenhan olisi voinut välttää. Paremmalla niin kuin, henkilöstöpolitiikalla. Jos nyt sanoisi, että kauniisti sanottuna, niin sosiaalisella lahjakkuudella. Joo, eli tarkoitatko sitä, että Haaviston olisi pitänyt ymmärtää toimia jaloimmin tai jotenkin asiallisemmin? Niin kuin, no, olla nöyrä niin kuin siinä poliittisessa virassa, mihin hänet on valittu. Sanotaan nyt näin, että se on päällikkövirasto ja siellä oletetaankin, että ministeri johtaa ja niin pitääkin. Mutta sitten jos on tämmöisiä hankalia asioita, niin niiden prosessien kuljettaminen, niin se kannattaa kaikkien kannalta tehdä. Kyllä ne kaikki tietää, että ministeri johtaa, mutta virkamiehillä on virkavastuu ja sitten nämä prosessit menee määrätyllä tavalla, niin se täytyy tehdä niin kuin oikein ja oikeassa järjestyksessä, niin sitten se menee paremmin. Se on aivan luonnollista, että saattaa olla niin kuin poliittisia erimielisyyksiä kulttuuriin ja hallinto niin kuin rakenteisiin liittyviä niin kuin historiallisia syitä, miten asiat nähdään. Ja sitten kun poliitikot ja ministerit on usein kärsimättömiä julkisuuden paineessa, mutta ministerin täytyy ymmärtää, että virkamiehen tehtävä on kahtalainen. Estää ministerin tekemistä laittomuuksia ja typeryyksiä. Nämä kaksi tehtävää. Mä vähän tulkitsen tästä lausemuotoilusta, että ja totta kai kun voidaan, että saa faktahan on se, että perustuslakivaliokunta sanoo 15/17, että hän rikkoi lakia, mutta ministeri syytekynnysi ylitin, niin koetko, että vihreiden osalta tarkoitus pyytti keinot tässä niin kuin sisäpolitiikan ja ulkopolitiikan jos nyt otetaan vihreät käsittelyyn ja jätetään ikään kuin Pekka rauhaan, koska joo, tavallaan siis mies on syytön niin kauan, kunnes syylliseksi on tuomittu ja hän ei ole ollut syytteessä. On todettu kyllä, että kahta lakia on rikottu, niin vihreiden kannaltahan tämä prosessi oli aivan kamala. Eli mokattiin perustuslakivaliokunnassa, lopattiin sopimattomalla tavalla, kun paljastuttiin, lähdettiin sairaslomalle. Sitten hankaliin kysymyksiin ei vastata, juostaan pitkin käytäviä, ei kommentoida. Sitten hallituskumppani keskustalla tietysti paineissa meni hermo ja haukutaan suut ja silmät täyteen, että ministerillä ei ole luottamusta, mutta kuitenkin äänestää luottamuksen puolesta. Niin eihän tällä lailla asioita voi hoitaa. Nyt oikea tapa olisi niin kuin varmaan viestinnällisesti, että pyytää anteeksi, myöntää sen mukaan ja sitten joo, ihmiset joko mitään, nostaa peukun. Mitään tällaista vastalausetta ei olisi pitänyt tehdä, vaan perustuslakivaliokunnan henki on se, että puhutaan niin kauan, että yksimielisyys saavutetaan. Ja mä ymmärrän, että tämä prosessi on vaikea. Ja mä ymmärrän, että siinä on ristikkäin meneviä intressejä. Siinä on yksi korostaa niin kuin laillisuusnäkökulmia, joita ei voi olettaa. Toinen ihmisoikeus, joku lasten etua, joku ISIS-vaimojen aiheuttamaa turvallisuushaittaa, kaiken näköistä. Niin sitä varten meillä on prosessit, sitä varten meillä on aikuiset ihmiset, jotka käsittelee näitä asioita. Ja sitten vielä nämä vuodot ja muut. Mutta vihreät, jotka itseään pitää hirveän älykkäinä ja lähes erehtymättöminä ja oikealla asialla olevina, niin he mokas pahemmin kuin kukaan pitkään aikaan Suomen politiikassa on mokannut mitään. Tämä rinnastuu kyllä hyvinkin aivan näihin klassisiin tapauksiin, Lipponen vastaan Jäätteenmäki taistelu tai muuta. Tämän rinnalla niin kun tuommoinen monipintakuohu on aika pientä, että nyt. Mutta tämä osoittaa myös, kuinka hankalaa
tällaisten vaikeiden kansainvälisten asioiden hoitaminen silloin, kun niillä on kotimaan poliittiseen tällaisiin mielipideilmastoon ja kun nyt me eletään tällaista tavalla cancel-kulttuurin, MeToo-kulttuurin aikoja ja muita, niin kuinka tavallaan idealismi ja realismi törmää. Ja ei poliittinen päättäjä, kun se on sitten niin kuin tuossa asemassa, kun ollaan yhteiskunnan aivan siellä huipulla, niin ne säännöt ja menettelytavat on tehty sua suojaamaan. Ja mä oon itsekin melko reipasotteinen mies, mutta ei mulle tuommoista tapahtunut, koska mä ymmärsin myös, että nämä prosessit suojaa minua. Ja se kannattaa ottaa tosissaan. Okay. Joo, ihan siis mielenkiintoista kuulla, kun itse tosiaan silleen seuraa aktiivisesti ja sitten miettii, että poliittisen historian opiskelijan kanssa vertaa just menneisyyteen. Joo. Ja mitä tapauksia eri vuosikymmenetä on. Ja tässä nyt voisi sanoa, niin kuin, voisiko heittää tällaisena, että tartuin siihen, kun sanoit, että olisi pitänyt se yksimielisyyspäätös tulla, niin kuulostaa vähän siltä, että olisi pitänyt odottaa, että tulee valkoista savua sieltä tuota lukusta. No melkein, kato, kyllä Pietari aukella. Joo, se on, että konklaavin kannattaa kokoontua. Ja mieluummin niin kuin hio niitä särmiä, kun sitten tulla puolinaisilla ulos. Ja silloin, kun tullaan puolivaloilla ja puolinaisina ulos, niin kaikki puhuu omaan pussinsa. Hmm. Ja sitten se ihminen, joka katsoo kokonaiskuvaa, että mitäs tässä nyt tapahtuu ja kuka näistä on nyt oikeassa. Mutta jos se olisi se kokonaisnäkemys, niin tajuaa, että kaikki on jotenkin joutunut pikkusen kattoo. Niin kuin pois omasta vinkkelistä ja sitten tietysti kun asiat on vaikeita, niin ne voi perustellustikin nähdä eri näkökulmasta ja usein niin kuin niin perustuslakivaliokunta kuin me kaikki joudumme tekemään päätöksen niillä tiedoilla, jotka juuri silloin on olemassa ja käytettävissä. Mehän emme voi tietää, että onko kaikki file jo pöydällä vai onko vielä pakkasessa jotain. Se on sitten tulevaisuuden tutkimista tai journalisteilla ja muilla. Näin se on. Mutta vihreille tämä oli erittäin huono asia ja myöskin hallituksen toimintakyvylle. Että eihän pääministeriäkään löytynyt mistään eikä kommentoimaan mitään. Et keskusta nyt joutui, koska omat poliittiset paineet oli suuret, että jopa yksi hallituspuolueen kansanedustaja äänesti luottamusta vastaan. Hannu. Ja Hannu Hoskonen, joo. Ja olisi siellä enemmänkin painetta ollut. Tämä vaan kertoo siitä, että keskusta on niin kuin väärässä seurassa, ei sosiaalidemokraattien kanssa, eli vaikka minä en ole sen paremmin sosialisti kuin kepulainenkaan, mutta tosiasia on se, että niin kuin punamullalla on Suomessa tehty isoja uudistuksia, peruskoulu-uudistus, terveydenhuolto-uudistus, lasten päivähoito kontra kotihoidon tuki, mutta vihreät ja kepu, ne ei kuulu samaan hallitukseen. Tämä tulee jatkumaan. Tämä on se tärkeä havainto. Jos nyt luullaan, että nyt kaikki on tässä ja pöly laskeutuu. Ei laskeudu. Pöly pysyy ilmassa ja lisää tulee. No sille loppukannetti tähän aiheeseen. Mennään seuraavaan. Oikeasti jää niin kuin mielestäni miettimään, mutta mikä sun ennustus on, että keskustahan koko ajan puhunut, että he on saanut 10 kynnyskysymystä läpi ja he on niin kuin se, joka pitää niin kuin päättää, että mihin hallitussuuntaan, niin kuin, että ovat vaihtunut aina pääministeri ja nyt sitten, no tässä tapauksessa vähän niin kuin voisi sanoa, että oli lievempi asenne, niin kuka näistä apupuolesta johtaa tätä maata, vihreät vai keskusta? No, mielikuvissa vihreät on pystynyt antamaan semmoista niin kuin kuvaa, että he itse asiassa pärjää hyvin. He on siinä ikävässä asiassa pärjännyt, että he on niin kuin pystynyt kaksi laillista elinkeinoa mustaamaan, turveyrittäjien ja turkistarhaajien elinkeinot mustaamaan. Ja mun mielestä se on väärää politiikkaa. Ja tämä on se, missä kepu on saanut kynsilleen. Ja nyt me niin kuin nähdään niin kuin kepun näkökulmasta se, että kun vaaleissa tuli niin turpiin kuin tuli, niin kepu tietysti ymmärsi, että jos he jää pois, niin tilalla on kokoomus, vihreät, sosiaalidemokraatit. Ei heillä ollut hyviä vaihtoehtoja ollenkaan. Oli vain huonoja ja vielä huonompia. Ja kyllähän tietenkin, jos ajattelee niin kuin valtapoliittisesta kepun näkökulmasta, niin jos sulla on 31 kansanedustajaa ja vaikutat sä maan asioihin, hallituksesta vaikutetaan maan asioihin, oppositiossa puhutaan maan asioista. Ja se on iso ero.
niin ei sinne oppositioon vapaaehtoisesti mene kuin poliittinen idiootti. Aivan. Kiitos näistä kommenteista. Joo, joo, näinhän se menee. No, sit jos niin seuraavaan sitä isoa teemaa, saatiin tosiaan nyt kuulla yleisellekin, voi sanoa, niin tästä Haavistotapauksesta niin viimeaikaisia näkemyksiä, niin niitä voi sitten pureskella siellä kotisohvilla tai automatkalla, missä tämä kuunteleekaan. Mutta sellainen tuli mieleen. Nyt seuraava aihe meillä on tämä Euroopan unionin elpymisrahasto. Ja tämä ehkä voisiko sanoa, että sopii niin kuin leikopalikka toisen leikopalikan kanssa keskusteluaiheeksi teikäläisen kanssa, kun olet kuitenkin istunut siellä Brysselissä näin, voisiko sanoa, Euroopan niin kuin suolla ja ollut tekemässä asioita aikanaan. Niin jos nyt yleisölle vielä pohjustaa, niin käytännössä elpymisrahastosta kyse ja siitä, että EU nyt tämän koronan varjolla laittaa 750 miljardista rahaa liikkeelle, niin kysymys herää, että millaisia niin kuin näkemyksiä sulla tai pohdintia on ollut, kun tämä prosessi on sieltä maaliskuun koronakriisistä alkanut ja mennyt koko ajan eteenpäin, niin mitä mielessä? Tämä on nimenomaan tyypillinen EU-projekti, eli jokainen tilaisuus, mikä unionille aukeaa, syventää ja viedä integraatiota eteenpäin, käytetään ja ideologisesti viedään eteenpäin. On selvää, että tämä pandemia iskee ja vaatii elvytystä, mutta jokainen maa voisi elvyttää omaa talouttaan, niinhän Suomikin tekee jatkuvasti. Ja nyt meillä sanotaan, että tehdään elvytysrahasto. No, meillä on pandemia ollut päällä 8 kuukautta. Ja nyt sanotaan, että koska sitä rahaa ruvetaan käyttää, niin vielä ei ole käytetty ja eikä muutamaan kuukauteen. Voi olla, että suurimmat rahasummat tullaan käyttää vuoden kahden päästä. Niin miten se aiheuttaa, miten se niin kuin tämän päivän tilanteeseen sopii? No, eihän sitä tämän päivän tilanteeseen tehdä, vaan tulevaisuuden Euroopan integraation syventämiseksi. Sen se tehdään. Ja se iso taustakuva, mistä ei ole puhuttu lainkaan, että miten tämä on ylipäätään mahdollista, että tällainen niin kuin pistetään pystyyn, niin on se, että kun Britannia lähti Euroopan unionista. Britit ei olisi ikinä hyväksynyt tätä, eikä olisi ollut maksamassa tätä, ja tätä ei olisi voitu tehdä. Jos Britannia olisi ollut mukana, niin euromaat olisivat tehneet vastaavan paketin. Koska Saksa sen tarvitsee, koska jos Saksan talouden ostajat, jota on siis kaikki muut Euroopan maat, niin menevät alas, niin Saksankin business heikkenee. Ja Saksa tavallaan tällä tavalla, kun moni aina sanoo, että miksi te saksalaiset tuette näitä, kun te maksatte hirveästi näistä muista. Kyllä he maksaa, mutta toisella kädellä he ottaa sisämarkkinan 600 miljoonaa ihmisen hyödyn, koska minne nämä elvytysrahat päätyy? Se on tämä follow the money, seuraa rahaa. Kyllä ne Frankfurtiin ne rahat tulee, purolla tai toisella. Niin. No se tuli tässä mieleen, että no mainitsitte tämän just tämän Iso-Britannian lähdön, niin, ja sitten mä oon monesti kuullut tämän lauseen, mitä nyt on mediassa käytetty, että Ranska ja Saksa löysi toisensa, niin oliko tämän tilanteen, niin voidaanko sanoa, että tämä tilanne, mihin päädyttiin, niin se olisi tullut joka tapauksessa ilman koronaa? Joo, siis ajan kysymys, että se poliittinen päätös on se, että Ranska ja Saksa haluaa ottaa nyt ohjat. Saksa taloudellisista syistä ja Ranska niin kuin tekee itsestään merkittävän, mitä se ei taloudellisessa mielessä enää ole, eikä oikein sotilaallisessakaan mielessä. Tosin ainoa EU-ydinasevalta nyt on Ranska. Niin, heille tämä poliittisesti sopii. Ja silloin kun he toimii yhdessä, Britannia ollessa poissa, niin he pystyvät yhdessä viemään tätä. Ja näinhän tämä alkoi. Macron ja Merkel keskusteli keskenään ja sopii, että tämmöinen tarvitaan. Ei missään yhteiskunnassa, ei taloustieteilijöiden, ei yhteiskuntapoliitikkojen kesken ollut mitään puhetta helmin maaliskuussa, että tämmöinen tarvitaan. Merkel ja Macron sopii, että tämmöinen tarvitaan. Ja sitten se on vähän sillä lailla, niin kuin Lahtinen sanoi Tuntemattomassa, että yksi kohho lähti ja sitten lähti toinen ja loput painaa meidän sallit perään. Näinhän tässä kävi. No siitä sitten tulikin mieleen, että onko Suomi tai onko muut Euroopan unionin maat sitten oikeastaan niin kuin ymmärtänyt, että mitä tässä, niin kuin tässä voisiko sanoa,
valtiopin näkökulmasta, millaisia seurauksia tässä on pitkällä väikä. Onko tässä vaan nyt niin kuin ajateltu, että nyt saadaan rahaa, niin ihan sama mitä ne isot maat on päättänyt, vai onko nämä maat yleensäkin ollut nöyriä aina näissä asioissa? No se, siinä on, kun on, ne jotka siinä on kakistellut, niin on tietysti ollut Hollanti, Suomi, Ruotsi, Tanska, tämmöiset maksajat, Itävallat, koska ne ymmärtää, että heidän kustannuksellaan tämä tehdään. Ja sitten on maita, jotka saa sitä fyrkkaa, Itä-Euroopan maat, Etelä-Euroopan maat, kelle nyt ilmanen raha ei kelpaisi, koska nimenomaan tässä on paljon kysymys avustuksesta ja sen lisäksi tietysti myöskin niin kuin lainasta. Mutta suoraan nettorahaa, 10 miljardeja. Minne se menee, kelle se menee, tämä on se ydinasia. Mä ymmärrän sen, että maita ei pidä päästää romahtamaan. Sen takia, niin kuin Suomessakin nyt elvytetään, ettei meidän perusrakenteet romahda. Mutta semmoinenhan on ihan pötypuhetta, että Suomi hyötyy siitä, että Unkaria elvytetään meidän rahoilla. Ei hyödy yhtään. Se on poliittinen päätös. Ja tällä tavallaan luodaan jälleen uusi järjestelmä vakausmekanismien ja muiden puolesta. Ja se poliittinen epäily on hyvin hankalaa, koska nämä on isoja ja vaikeita asioita. Mä oon eurokriisistä puhuin jo 2011. Suomi piti silloin jumissa nämä asiat. Urpilainen joutui takuuksista ja vakuuksista puhumaan. Mutta se menee, se poliittinen voima ja volyymi on niin iso, intressit on niin isot ja kaikki eliitit, business, poliittiset eliitit, niiden edut yhtyy tässä. Ja nyt me nähdään, kuinka vaikeeta esimerkiksi Britannian on ollut käytännössä erota. Me voimme kuvitella, että jos Suomen kaltainen maa haluaisi lähteä, mikä se poliittinen ja taloudellinen painostus olisi, että jos te lähette, niin ette saa semmoista diiliä, että joudutte niin kuin Australian malliin, niin se alkaa olla jo niin hankala, että se kansan tuki tavallaan ehtyy. Mutta se, mikä tässä on pahinta, niin tulee semmoinen voimattomuuden tunne. Että äänestin mä mitä tahansa, tein mä mitä tahansa, niin nämä asiat kuitenkin menee eteenpäin niin kuin ikään kuin ihmisistä ja heidän tahdosta riippumatta. Mutta tämän tien päässä kyllä aikana on isompi katastrofi, koska nyt rahaa jaetaan ja velaksi eletään ja se ei ole mahdollista niin kuin maailman tappiin asti pyörittää setelikoneita. Joku maksaa ja se joku oot sinä. No sitä ja minä. Niin sitä mä oon aina sanonut, että sinä maksat. Niin kuin sinä omissa lehtikirjoituksissa. Kyllä, sinä maksat. No se silleen tuli tästä silleen, olisiko sanoa, kun pohdit tätä asiaa niin kuin nyt tälleen, että tämä niin kuin juna puksuttaa eteenpäin, niin onko tämä niin kuin käytännössä ollut tämä sama meno niin kuin jatkunut? Tämä on vähän niin kuin ollut juna, joka on koko ajan mennyt eteenpäin, että silloin 2007-2008 oli tämä Euroopan unionin tämä perustuslain niin kuin läpimenoyrittäminen ja sehän kaatui. Eikö siinä ollut Ranskassa kansanäänestys? Ranskassa ja Hollannissa ja Irlannissa. Kaikissa hänissä. Niin silloin taisi, mä nyt tulkitsen tälleen, kun historiaa yritän muistella, että se taisi olla sellainen, että juna lähtee menee nopeammin, niin oliko sitten silleen, että nämä eurokriisit taas pisti junaa hitaammaksi, ja nyt kun on taas, että taas lyödään, että juna lähtee puksuttaa Tikkurilasta nopeammin. Joo, kyllä siinä on selvä suunnitelma, ja kyllä se näkyy näissä Euroopan sopimuksissa, että esimerkiksi, joka halutaan unohtaa, ja brititkin halusi unohtaa ja muut, niin Euroopan valuutan pitäisi olla euro, siis kaikkien Euroopan maiden valuutta, se on se tavoite. Ja se vaatii sitten niin kuin enemmän tai myöhemmin fiskaaliunionia ja muuta. Tietysti nyt kun tuli oltua 4 vuotta ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtaja, 4 vuotta ulkoministeri, mä olen äärimmäisen eurokriittinen ja tämmöinen tavallaan kansallisen suvereniteetin ajaja. Mutta sitten kun mä katson sitä maailmanlaajuista kuvaa, Venäjä, Kiina, tämän tyyppiset asiat, ulko- ja turvallisuuspoliittinen asia, niin mä ymmärrän, että Eurooppa niin kuin 27 sirpaleena voi olla, että ei mitään koordinoida missään. Mutta silloin, kun tavallaan tehdään tällaista isoa rakennetta, niin kyllä siitä sitten niin kuin männynkävyt joutuu välistä väistymään, kun kurjet tanssii. Ja se tässä on niin kuin se hankala puoli, että miten se kansan
ja ihmisen ääni ja demokratia toteutuu, koska kun Ranska sanoi ei, se vietiin parlamenttiin, muutettiin pikkusen, juntattiin läpi, Hollannissa tehtiin samanlailla, irlantilaiset pystyttiin äänestämään uudestaan. No, brittejä ei voitu pistää äänestämään uudestaan. Kun ne päätti lähteä, ne lähtee. Tämä on vaan niin poliittisesti niin hankalaa, että perussuomalaisetkin oli mun aikana 2 kertaa voitti isosti ja mun jälkeenkin on voittanut kerran isosti. Hanttiin on laitettu kaikki voimin, mutta virta on ollut niin voimakas, että yksin ei ole pystynyt pysäyttämään. Ja sitten tämä menee median ja eliitin ja taloustieteilijöidenkin kanssa niin, että Tuomas Malinen on loistava poikkeus. Mutta monasti kun katsotaan taloustieteilijöitä, niin heidän perässä lukee joku. Nordea, Osuuspankki, Danske Bank, joku, joka maksaa palkan. Mm. Niin etenkin toivoisi, että tiedeyhteisössä, kun tieteen pitäisi olla vapaa, niin professorit uskaltaisi jotain sanoa. Ne sanoo sitten, kun ne on eläkkeellä. Niin on vähän tullut sellainen fiilis, että kun katsoo pelastusrahaston toimistoa, mä olen siinä itse mukana tässä pelastusrahasto.fi omassa, niin Malinenhan sitä pyörittää ja siellä on Eritta Korholakin, niin sehän on kanssa sitten hyvin kriittisiä näkemyksiä. Kyllä, kyllä. Ja siellä onhan siellä niin kuin, mä en nyt muista, mikä sitä kävi, täällä, siis niin kuin valtiovarainministeriön vanhoja osastopäälliköitäkin. On, joo, tämä. Siellä esimerkiksi Koskenkylä Heikki ja muita. Niin, mutta tämä on niin kuin, se vanha toteamus, Veikko Vennamo sanoi mulle, että Timo, olla yksin oikeassa on sama kuin olla väärässä. Oikeassa pitää olla oikeaan aikaan, ja tämä on aina tämmöisten pioneerien ja toisien ajattelijoiden kohtalo, tulla leimatuksi hulluiksi. Sitten kunnia palautetaan niin kuin Kullervo Rainiolla 30 vuotta sen jälkeen, kun rusikoitiin niin kuin äärioikeistolaiseksi ja fasistiksi, niin sanottiin, että oli kansanvallan ravistelija ja oikein kunnon perusporvari. Niin, ja miten se olikaan, ja Tuure Junnila oli kanssa sama. Ihan sama, ja Veikko Vennamo Körksen äänruut. Kyllä. Sori pojat, lyötiin ensin lättänäksi ja sitten postyymisti sanotaan vähän niin kuin naapurissa, että kunnia on palautettu. Rehabilitaatio on niin, suoritettu. Kyllä, että. Kyllä. No, tästä päästäänkin luontevasti, kun rahasta ruvettiin puhumaan, niin meidän tämän päivän viimeiseen aiheeseen, eli euron tulevaisuuteen. Tämä sinänsä kytkeytyy tähän edellisenkin keskusteluun. Joo, varmaan nyt voidaan sanoa, että tässä niin kuin tämän keskustelun aikana voi vähän niin kuin yhtyä nämä meidän niin kuin vähän tämän edellisen ja tämän teeman niin kuin jutut. Joo. Mutta jos lähdetään liikkeelle, niin mä oon tänne kirjoittanut, että mikä niin kuin sun näkemys on, että mainitsitte kyllä tässä edellisessä puheenvuorossa, että kaikkien EU-maiden pitää olla eurossa, että se toimii. Se on se tavoite, No näetkö sä, no kun tässä voisiko tämän ajatella joko tai kysymyksenä, että eli joko euro hajoaa tai sitten kaikki runnotaan eurojäseneksi, eli esimerkiksi Ruotsi, joka on edelleenkin kruunossa. Joo. Mikä on tulevaisuuden näkökulma? Kyllä se lähitulevaisuudessa tai keskipitkällä aikavälillä? Siinä on se tietysti, että jos Saksa jaksaa maksaa, niin silloin ikään kuin nämä maat voidaan ostaa siihen järjestelmään mukaan, ja silloin euro voi tavallaan säilyy. Se on poliittinen valuutta, poliittinen päätös. Ja silloin, jos niin kuin Saksa jaksaa maksaa ja muilla maksatetaan, tietysti tässä on taas sama klubi, joka siinä on mukana, Tanska, Hollanti, Ruotsi, Suomi, Itävalta, nämä nettomaksajat, niin silloin se voi pysyä kasassa. Mut sitten tavallaan se tapa, millä Baltit hoiti itsensä euroon, niin ne on ainoat maat, siis Suomeltakin se jäi tekemättä, meillä on rakenneuudistukset vieläkin tekemättä, ja sen takia tämä on meille niin hankalaa, kun meillä on kyllä eurovaluutta, mutta rakenteet ei ole euromaan rakenteet. Mutta Baltiassa on, siellä niin raakalla tavalla sopeutettiin ja pistettiin rakenteet eurolle sopiviksi. Ne leikkaukset julkiseen talouteen, työmarkkinoiden uudistaminen, koko helkkarin flatta pistettiin niin kuin kuntoon, mutta he tekee sen ulko- ja turvallisuuspoliittisista syistä. Baltian maat menee kaikkiin läntisen integraation niin kuin juniin, laivoihin ja lentokoneisiin mukaan.
turvallisuuspoliittisista syistä. Kun sä oot Natossa, kun sä oot EU:ssa, kun sä oot eurossa, niin sä oot aina tiukemmin kiinni läntisessä turvallisuusyhteistyössä. Ja tää selittää sen. Ja ihmiset hyväksyy, kun tää iso tavoite on se, että saa pitää vapautensa ja nykyisen suuntautumisen länteen, niin siitä valmis maksamaan niin kuin todella kovaa taloudellista, yhteiskunnallista, kaiken näköistä hintaa. Mutta me Suomessa, kun me olemme tottuneet, niin me ei suostuta tämmöisiin rakenneuudistuksiin. Se näkyy niin kuin jossain eläkeputkessa. Niin ei sellaista haluta tehdä. Ei mun mielestä sitä tässä suhdannepoliittisessa tilanteessa edes pitäisi tehdä, mutta näitä muita toimenpiteitä, mitä silloin tehtiin, kun olin itse hallituksessa, Lindströmin Jari vei niitä läpi, niin eihän niitä ole peruttu käytännössä, kun joku pieni osa aktiivimallista. Mutta meidän rakenteet ei ole euromaan rakenteet. Ja jos me ajatellaan iso kuva, niin meillä pitäisi sitten olla fiskaalista yhdentymistä, mutta emmehän me halua luovuttaa Suomesta veropoliittista päätäntävaltaa tämän maan ulkopuolelle. Mutta jos me ajatellaan, että se euro todella toimisi, niin siinä pitäisi olla fiskaalikoordinaatio tai julkisen talouden koordinaatio. Ja tästähän ei puhuta, mikä euroon liittyy erittäin olennaisesti, on kasvu- ja vakaussopimus. Sehän on voimassa tänäkin päivänä. Siitä pitäisi olla sanktiot, että sitä ei noudateta. Kun mä olin ministeri, niin Stubb tärisi kuin haavan lehti, että nyt menee meilläkin julkinen velka yli 60 ja BKT-osuus alijäämä menee yli 3%. Nyt paukkuu kaikki velkarajat, alijäämät on kellä 10, kellä mitäkin. Italian velka taitaa olla yli 130, Suomenkin on kohta 80. Mm. Sopimus on voimassa. Missä se oikeusvaltio nyt on? Rikotaan tieten tahtoen ja törkeästi. Mut kun tämä on poliittinen valuutta. No joo, se on ollut aika monta asiaa. Nyt jos mä niin kuin reflektoin kanssa osallistun keskusteluun, niin mä mietin sitä, että puhuttiinkin tästä vähän ennen kuin showta ruvettiin pyörittää. Niin. Että tästä Yhdysvaltojen mallista, niin mä itse kun mä oon Yhdysvalloissa ollut vaihdossa niin tässä 20 keväällä, joudunkin lähteä sieltä koronan takia, koska se on vähän etuessa, mutta se mitä mä siellä kerkisin käydä, mä kävin erittäin hyvän tällaisen peruskurssin valtio-opissa, mikä on Yhdysvaltojen federalismi. Olihan mä tätä lukenut Suomessakin ja samantyyliset tenttikirjat amerikkalaiset niin lukenut, mutta se oli jotenkin niin kuin, siis sellainen niin kuin oivaltava hetki kaiken aikaisemman pohdiskelun päälle, kun käytännössä liberaali professori selittää, mitä federalismi on, ja hän ei lainkaan niin kuin siellä maalaillut piruja seinille tai sitä, että ilmestyskirjan pedot saapuu, jos vaikka Trump saa toisen kauden, vaan hän totesi siinä silleen hyvinkin niin kuin asiallisesti, että meillä on täällä tämä checks and balances, että vallan kolmijako niin toimiva ja valta on hajautettu niin moneen suuntaan, että tämä järjestelmän uudistaminen ja runnominen yhteen haluttuun suuntaan on todella vaikeaa. Niin mä nyt tästä kun mä vähän pohjustin yleisöllekin, Niin näkisikö sä, että jos nyt kuvitellaan, että mietitään, että jos EU olisi kattoajatus, mitä nyt ei hirveästi tunnu olevan, siis silleen, niin kuin kaikilla samaa näkemystä, mutta se niin kuin tuntuu, että jollekin se olisi turvallisuuspolitiikan niin valteilla selkeästi, kun on ollut osa neuvostoliittoa. No sitten suomalaiset taas haluaisi markkinoille ja totta kai sit siinä oli se länsiajatus kanssa. Kyllä. Mutta niin kuin, jos kuvitellaan, että EU toimisi ja se olisi aidosti osavaltioiden, tai se on vähän huono sana, mutta silleen, että se olisi niin kuin valtioiden Eurooppa niin kuin ulko- ja turvallisuuspoliittisesti ja sisäkauppa-alue, niin pitäisikö meidän niin kuin suunnata amerikkalaisen tällaisen checks and balancen suuntaan, että tämä lähtisi toimimaan? Sen takia kysyn, kun olet ollut EU:ssa. Niin tämä on se tosi vaikea kysymys, koska se maailma, missä me oltiin, te vähän nuoremmat, niin te ette muista sitä 80-lukua, mikä aina palataan kasariin, ja sanotaan, että se oli sitä parasta aikaa, niin se monessa mielessä oli, että me oli nähtävissä jo, että kommunismi romahtaa, mutta ei ollut tämmöinen turbokapitalismi ja öyhötys. Jupit oli vielä tulossa tavallaan, että niitä ei ollut elossa, ne oli tulossa. Mm. Mutta sitä maailmaa me ei päästä sinne takaisin, sitä ei ole enää olemassa kuin muistoissa. Ja nyt on tilanne se, että se on poliittisesti hyvin vaikea
kun meillä on tavallaan tämä teknologia, kaiken maailman sosiaalinen media ja muu, niin se ei tavallaan mahdollista sellaista politiikan tekoa ja poliittisia liikkeitä. Meillähän pitäisi koko poliittinen infra puolueita myöten mennä uusiksi. Mutta meillä edelleen Suomessakin on 100 vuotta vanhat puolueet. Joku oli sosialisti, joku oli maalainen, joku oli ensin vanha suomalainen kokoomuslainen, joka halusi kuninkaan tuoda Suomeen. Ja tämän mukaan on edelleen niin kuin tämä poliittinen ryhmittäytyminen. Siellä on 2 uutta voimaa, perussuomalaiset ja vihreät. Ja ne on ollut ne nousevat voimat, koska ne on tavallaan nähnyt, että yhteiskunta ei ole enää se, mikä se oli ennen. Ja tämä federalismi, mikä USAssa niin kuin toimii siinä suhteessa, että osavaltioilla on iso valta, niin se turvallisuus ja ydinaseet ja liittovaltion asiat on siellä, niin ei siellä paljon jossain Nebraskassa. Se on aika sama, kuka siellä valkoisessa talossa istuu, niin Nebraskassa eletään niin kuin Nebraskassa eletään. Ja tässä tavallaan on sen Yhdysvaltain dynamiikan niin kuin mieletön voima. Ja tämä checks and balance tekee sen, että Kalifornialla on vain 2 senaattoria, vaikka yli 40 miljoonaa ihmistä. Ja sitten on joku Delaware, jossa ei ole porukkaa kuin 2 kertaa kannus plus jotakin. Niin, heilläkin on 2 senaattoria. Että on sellaisia paikkoja, niin kuin Alaska, jossa on 2 senaattoria, mutta vain 1 edustajahuoneen jäsen. Don Young. Ja sitten muistaakseni senaattorina Markowski ja Sullivan. Niin, tällä tavalla. Mutta se on heidän historiallisen kehityksensä tulos. Mutta nyt meillä se tilanne on, niin kun, ja etenkin nyt kun Britannia lähti, ja kun mä olin EU:ssa, niin mä olin yhteistyössä nimenomaan brittiläisten niin kuin sekä konservatiivien että UKIPin kanssa. Ja he niin kuin näki, että he ei voi tuossa olla mukana, koska he on ollut suvereeni valta. He on ollut maailma, siis maailma on joskus johdettu tuosta Suomen kokoiselta saarelta. Ja heillä on tietysti tästä vähän vielä kompleksia ja vaikeutta. Niin heille on sietämätön ajatus, että Saksa ja Ranska määrää heidän asioista. Ja siksi tämä Brexit tuli. Mutta ei brititkään pääse siitä pakoon, että heidän on luotava nyt jonkinnäköinen järjestelmä, missä he niin kuin tämän Euroopan kanssa käy kauppaa ja on kanssakäymisissä. Ja sitten meillä on meidän oma Suomi, jonka iso kysymys, vaikka nyt tuntuu tänäkin päivänä ja Suomen poliittisessa elämässä tuntuu, että onko Venäjä unohdettu. Kun mä olin ministeri, mä en unohtanut yhtenäkään päivänä. Ensimmäisenä ennen 9 tuli jo ainakin joku asia mieleen, joka Venäjään liittyy. Ja se on meidän iso kysymys. Mikä on meidän ulko- ja nimenomaan turvallisuuspoliittinen kehys? Jos me ajatellaan niitä maita, jotka on Venäjän naapurimaita Euroopassa, mutta eivät kuulu joko NATOon tai Euroopan unioniin, niin tällaisia maita on Ukraina, Valko-Venäjä, Georgia. Kannattaako kuulua siihen porukkaan? Se on mielenkiintoinen kysymys. Se on iso kysymys. No silleen vielä se kävi mielessä nyt, että jos nyt esittäisi sen toiveen, niin kuin, että jos kuvitellaan, että meillä olisi mahdollisuus kahdestaan päättää, että mikä on se runko, millä EU huomenna lähtee pyörin, kun kävellään Brysselin ovista sisään, niin millaisena sä näkisit, että mikä pitäisi olla, niin kuin me tässä aikaisemmin, että EU ei niin sinänsä, mä itse koen, että sille ei ole ydinviestiä, että se on hyvin sirpaleinen eri maalialue, niin minkä pitäisi olla sellainen ydinviesti, olit se sitten romaanialainen tai sitten hollantilainen tai suomalainen tai kreikkalainen, joka kuuluu siihen isoon unioniin, niin mihin 3 sellaiseen teemaan ne voisi tiivistää, tai vaikka vähempi. Tämä on tosi vaikea kysymys siinä, että jos me halutaan paremmin toimiva Euroopan unioni, niin silloin sitä on vietävä federalistisempaan suuntaan. Mutta jos me emme lähtökohtaisesti poliittisesti halua federalismia, niin sitten meidän täytyy tavallaan niin kuin pitää tämmöistä hybristä yllä. Joo. Ja tähän liittyy ne sun alussa mainitsemat omenat, melonit ja lippalakit, kyllä. Joista tuli puhuttua jo 10 vuotta sitten.
niin Suomellekin eurovaluutta on ollut liian vahva. Ja me on menetetty sen takia markkinoita, työtä ja vientiä, että meidän valuutta on ollut liian vahva. Ennen kuin meillä oli markka, niin me devalvoitiin silloin, mutta silloin me ei tehty niitä rakenteellisia uudistuksia. Nyt kun meillä on euro, meidän olisi pakko tehdä, mutta ei me ole vieläkään tehty. Ja tämä on se iso kuvio. Kyllähän meidän täytyisi olla sellaiset isot asiat, jotka tietysti liittyy niin kuin ympäristöön ja ulko- ja turvallisuuspolitiikkaan, niin niissä pitäisi päästä niin kuin eteenpäin. Ja niin kauan kuin meillä on NATO, se on myös toinen tavallaan muotopuoli. Eli meillä on maita, jotka eivät kuulu euroon, ja sitten meillä on myös EU-maissa maita, jotka eivät kuulu NATOon. Osa on samoja, osa on eriä. Niin eihän, jos me halutaan ihan oikeasti niin kuin Euroopasta isompi muskeli kuin talousmuskeli. Taloudellinen suurvalta EU on. EUlla on iso merkitys ja se voima on valtava, 600 miljoonan sisämarkkinat. Ja kun EU tekee kauppasopimuksia, kauppapolitiikka on EU-kompetenssissa, siis EU päättää siitä, niin se on iso juttu ja iso voima. Mutta halutaanko me ihan todella sitten, että meistä tulisi niin kuin Euroopan liittovaltio ja mitä se sitten merkitsisi meille? Mutta nyt meillähän vähän käy niin kuin tavallaan samalla lailla, että vaikka me ei olla liittovaltio, niin meidän sananvalta alkaa olla semmoisella tasolla kuin osavaltion sananvalta liittovaltion asioissa on. Eli heikomman luonteinen. Heikomman luonteinen. Joo. Ja sanotaan, että muodollisesti yksimielisyys vaaditaan. Kyllä me nyt nähtiin, kun Unkari ja Puola vedettiin pärehöylällä niin kuin loppujen lopuksi tässä oikeusvaltioasiassa niin kuin ruotuun, niin rahalla on taivaallinen voima. Sillä, niin. sillä se lopulta hoidetaan. Lahja, onko se nyt, että lahjaa voisi suhu ei katsota? Niin, joo, se on, että sanotaan, että hyvin öljytty kone toimii paremmin. ja niin. Öljy on raha. Niinpä. Eli raha on öljy. Joo. No, mites niin, sille voisi sanoa tässä yleisöllekin, että loppua kohti kun mennään, tuli mieleen tällainen niin kuin loppukeskustelu kysymys sille, siirrytään niin kuin vielä yhteen teemaan, niin sananvapaus. Eli tästä nyt on pitkään puhuttu. Joo. Ja tämä nyt tietysti kytkeytyy, kun joka aikakaudella tulee aina tiettyjä vaikuttajia eri suunnista. Mäkin tuossa haastattelin Ben Zyskowiczia Graduanin varten, niin mä muistan, joo, kun mä kuuntelin sitä nauhaa kuin Litteroi, niin hänhän siellä sanoi, että sieltähän Berklin kampukselta sieltä San Franciscon kyljestähän nämä ajatukset leviää aina maailmalle. Niin, niin millä tavalla oot seurannut tätä niin kuin sananvapauskeskustelua ja sananvastuuta ja vihapuhe näitä asioita? Tämähän on kyllä jännä juttu, että koko tämä sananvapauskeskustelu ja vihapuheen juttu, niin kummalliselta kuin se kuulostaa, niin se on ikään kuin neuvostoliittolaisen kommunismin kaikuja. Heillä oli tämmöinen lakipykälä kuin neuvostovastainen kiihotus, antisovietska ja agitaatsia. Eli että jos sä arvostelit sitä systeemiä, niin sä kiihotit neuvostovaltaa vastaan. Nythän on sama juttu, että tietyt teemat, tietyt asiat, niin ne on politisoitu sillä tavalla, että jos sä et kannata vaikka homoliittoja, niin se ei ole kovin kaukaa enää haettu, että se on kiihottamista kansanryhmää vastaan, siis homoseksuaaleja vastaan. No jos ihminen on homoseksuaali tai niin kuin minun tapauksessa heteroseksuaali, niin onko se sitten kiihottamista heteroseksuaaleja vastaan? Eihän kukaan tämmöistä hulluutta niin kuin mene sanomaan, että nyt on kansan kiihottanut heteroseksuaalisuutta vastaan. Nauretaan ulos talosta. Nauretaan ulos. Niin meillä tämä poliittinen korrektius menee hulluuteen, ja Päivi Räsänenhän on tästä ääriesimerkki. Hän on julkaissut kirjoja tai puhunut niin kuin miehen ja naisen välisen avioliiton puolesta, ja sitten jotenkin tähän liittyvä argumentaatio on vihapuhetta. Se osoittaa kyllä meidän kansastakin vähän löysänahkaisuutta. Meitä pitäisi olla 30 000 tuolla, jotka sanoo samat asiat kuin Päivi Räsänen, ja sanoo, että viekää kaikki Ratakadun putkaan kuulusteltavaksi.
että onko Suomesta rosvot loppunut, kun tällaisia tarvii tutkia. Tämä on aivan mielettömyyttä. Ja sanan ja uskonnon vapaus on länsimaisen oikeusjärjestyksen aivan perustavanlaatuisia asioita. Mä voin sanoa jonkinnäköisellä kokemuksella, niin kuin, mitä on joutua niin kuin poliittisen arvostelun kohteeksi. Mua on haukuttu ja arvosteltu vaikka millaisilla sanakäänteillä. Yhtään kunnianloukkausjuttua en ole nostanut, yhtään vihapuheen vinkumista en ole nostanut. Ja kun André Wikström sanoi, että Suomen rukousaamiaiselle voisi heittää vaikka pommin ja Jeesuksen sinne, että kaikki kuolisi. Jos sen rukousaamiaisporukan olisi korvannut jollain muulla sanalla, vaikka setalla, niin minkälainen messu siitä olisi noussut? Tämä on niin kuin, olisi viety niin, että jalat maata tapaa. Tämä on erittäin vaarallista. Ja siis se poliittisesti epäkorrekti puhe osoittaa myös sen, että demokratian kuuluu jopa se, että joku voi loukkaantua, joku voi niin kuin ahdistua. Se on demokratia sananvapauden hinta. Jos me ajatellaan sitten ihmisiä, jotka jatkuvasti loukkaa muita, niin ei semmoisella hommalla loppujen lopuksi kovin pitkälle pötki. Siihenkin kyllästytään. Mä oon samalla linjalla, koska mä muistelin Amerikan reissua, niin siellähän käytiin First Amendment, eli ensimmäinen perustuslain lisäys, mutta sehän on kaksosainen. Liittovaltio ei tue yhtään kirkkoa, että kaikki kirkot saa kukkia. Joo. Ja sitten se toinen lausahus on, että annetaan ihmisille mahdollisuus tuoda esille epäkohtia, grievances, niin sehän näkyy Amerikassa tosi hyvin, kun siinä kirjassakin se on Harvardin proffi, jotenkin niin kuin Ivy Leaguein, niin kuin Murattiliikan porukan kirjoittama, niin siellähän esimerkiksi on tapaus, että joku kaveri oli niin kuin Texasissa polttanut Yhdysvaltojen lipun, niin korkea-oikeus totesi 5-4, että se on hänen perustuslainen oikeus, vaikka se kuinka niin kuin rumaa oli, eli Texasin laki oli niin kuin väärässä. Ja sitten toinen tapaus oli se, siis hyvin, hyvin raju mun mielestä, toinen raju tarina oli, että joku niin kuin tumma, siis joku niin kuin valkoihoinen kaveri oli, nuori mies oli niin kuin Georgian osavaltiossa polttanut niin kuin jonkinlaisen ristin niin kuin tummaihoisen perheen takapihalla. Joo. Ja niin kuin osoittanut sitä vihaansa ja rasismiansa niin kuin mustia vastaan. Niin sitten kun sitä mentiin oikeuteen, niin korkea oikeus kans siinä antoi sen lausannut, että kyse ei ollut niin kuin sinänsä, että hän olisi uhkana, että hän tekee väkivaltaa sille perheelle, vaan hän toi sille oman kantansa näistä ihmistä idean. Korkea oikeus totesi, että hänellä on se oikeus sanoa, vaikka se kuinka rajulta kuulostaa, koska ei valtio voi etukäteen päättää, mikä on tarpeeksi rajulta. Ihmisten sen mieltä yhteyden. Joo, meidän täytyy myöskin muistaa se, että lait on ihmisten kirjoittamia, lakeja voidaan muuttaa. Mutta se on hyvin tärkeää, että lain mukaan eletään. Että jos joku asia yhteiskunnassa muuttuu, niin muutetaan se laki sitten, että ihmiset tietää, mikä on laillista ja mikä ei ole laillista. Mutta niin kuin politiikassa taas on syytä muistaa se, että ei vaaleissa päätetä sitä, kuka on oikeassa ja kuka on väärässä, vaan voimasuhteet. Meillähän moni ajattelee, että liberaalit on niin kuin jotenkin huono puolue, kun sen kannatus on 0,5. Eihän se sillä lailla. Sitä vaan äänestää harvempi ihminen kuin jotain kokoomusta, vihreitä tai perussuomalaisia tällä hetkellä. Jokaisen mielipide on yhtä arvokas ja yhtä oikea. Sehän on aivan poliittinen niin kuin tarkoituksenmukaisuuskysymys. Mutta sitten jos me otetaan sellaisia asioita, fundamentteja, joita me kirjataan vaikka lakiin, että toista ihmistä ei saa tappaa, omaisuudella on tietty suoja, ihmisarvo koskee kaikkia, niin niistä ei sitten enää äänestellä, että koskeeko se Manolista ja Timoa, se koskee kaikkia. Mm-hmm. Mutta sitten kun äänestetään vaaleissa, niin siinä määritellään voimasuhteet, ja niillä voimasuhteilla sitten voidaan säätää lakeja, ja tässähän vihreät menee harhaan, kun ne luulee, että kun on hyvä tarkoitus, niin voi tehdä mitä vaan. Ei voi. Okay. No mielenkiintoista keskustelua, ja oikeastaan tässä voisi nyt todeta silleen, että me ollaan saatu hyvin keskusteltua niin kuin tästä aavistosta, että mitä niin kuin nykyään tällä hetkellä, missä maa makaa, sitten käytiin vähän EU-tilannetta ja sananvapautta. No mä kysyisin tähän loppuun, että
voisiko sanoa kummelimaisesti, että mitä tota maisteriimassa aikoo tehdä tämän jälkeen, että mitä ensi vuosi näyttää? Että näyttää ihan mitä aiotte tehdä? Kirja, nyt kun saa mainostaa Manoliksen kanavalla. Timo Soinin muistelmat on ensi vuoden parhaat poliittiset muistelmat. Deadline on huhtikuussa, valmistuu siihen mennessä, saa ostaa kirjan. Ostakee, se on hyvä. Elokuussa mä teen sitä, mä kirjoitan kolumneja, mä käyn puhumassa, ehkä opettamassa. Seuraan politiikkaa, tarkoitus ei ole palata politiikkaan. Siinä ne on Heinossa, joka on kesämökkini Puistolan paikka siellä, niin meinaan olla aika paljon. Jos rajat aukeaa, niin menen puhumaan sinne, missä tarvitaan ja missä maksetaan. Se on hyvä kuulla. No millaiset terveiset haluat lähettää vielä lopussa tässä niin kuin yleisölle? Näin? Mä sanon sille, että ihmiset ajatelkaa itse ja nähkää eri ihmisissä ja asioissa hyvää. Älkääkä uskoko propagandaan, vaan se, että kun teillä on oma nuppi, niin se on ihan sitä varten, että ajattelet sen oman nupin. Sillä ei pärjää. Timo Soini, kiitoksia tästä ja kiitos yleisölle tosiaan taas muistutuksen, että Puukisouhun tulee aina jaksoja sitä mukaan, kun tässä itse kerkeä omien töiden ja muiden asioiden osalta niin kuin kierrät tätä Suomea. Tällä kerralla Timo Soini oli haastattelussa ja käytiin vähän keskustelua. Muistakaa tilata kanava ja lisää on tulossa. Ja ei mulla oikeastaan muuta kuin, että kiitokset Timolle. Kiitos. Ja olen Manolli Suuki ja tämä on Manolli Suukisouhun.